Nostetaan Suomen lippu, lipun nostajat. Nosta lippu. Lippua tervehdi. Juhlapuhujista kokemusta ja perinteitä edustaa 75-vuotias partiokonkari Lauri Holm. Baden-Powellin keväällä 1908 perustama partioliike levisi pikaisesti myös Manner-Eurooppaan ja Yhdysvaltoihin, Etelä-Amerikkaan, Kauko-Itään. Pojille tarkoitettuun harrastukseen Venäjän kautta. Suomessa partiotyön kehittämisestä kiinnostuivat lähinnä koulujen voimistintaa, oli pääasiassa oppikoulujen yhteydessä. Lippukuntia alettiin perustaa vuonna 1910-luvun lopulla, johtajat lottina osallistumaan maanpuolustustyöhön. Monet lippukunnat jäivät kokonaan ilman aikuisia johtajia ja jopa vartiojohtajat joutuivat ryhtymään lippukuntien kamppailu, jatkosota. Jälleen partiojohtajista pojat lähtivät rintamalle ja tällaisilla talkotöillä ja keräyksillä myös lapsille ja nuorille riitti tehtävää. Partiolaiset osallistuivat useasti myös väestönsuojelu, ilmavalvonta, erinomaiset edellytykset. Partio on minulle elämäntapa. Ystäviä, hauskoja hetkiä ja suuria muistoja, joita en unohda koskaan. Partio on kaatosade todilla nyt Suomea ja sen eri medioita. Juhlavuoden avausten paruus ongelmallinen poikkeus. Lisäksi muistutan, että jokaisen panos on tärkeä. Suurista suunnitelmista totta yhdessä. Killinallit. Parkkunen Vilja, Nuotiotytöt, Raiko Ville, Ruskon Maunun lippukunnat, valmistautukaa paraatiin. Tämä aluksi on tarkoitettu jo vanhan maikkarin ilmoina väliin, että kellon mukaan, että ei ole pisaraa.